Hyvää huomenta vaan. Huomenta. Lauantai-päivää mennään aamua. Kello on varttia vaille 8 lauantai-aamu ja ollaan matkalla tässä tonne kohti Juankoskea. Siellä on kuulemma jotkut rallit, jos mä oon oikein ymmärtänyt. Kuulemma tulee perässä. No niin. Mutta mikäs meininki? Kauden ensimmäinen kilpailu. Kauden aloitus. Pimeeseen lähdetään tällä kertaa ajamaan, että ei ole muotteja. Ja numerolla 70. Ollaan liikenteessä. Et aika semmonen taas, kun ei ihan tiedä mitä odottaa, niin on tää silleen jännä. Joo. Ja eikä taas niinku perinteisesti, että yhtään ei oo reenattu. Niin. Ei. Elikkä viimeksi oot ajanut niin tuon Penna-rallissa, joo. Silloin ajettiin viimeksi. No, auto on vissiin iskussa nyt ja... No on se muuta, mutta pikkasen bensa haisee nyt jostain. mutta konehuoneeseen se ei voi ja nyt me ei olla hirmu huolissaan vielä. Niin, kyllä. Ykköspätkä on pitkä pätkä, että jos siinä nyt saisi hierottua sitten ja taas pääsee tuohon piikkipyörämaailmaan taas sisään, ettei sille pitäisi ajaa. Niin, se on taas vähän kuin tosiaan melko lailla kylmiltee niin sanotusti ollaan liikenteessä. Niin. Ja tosiaan tilannehan on nyt se, että nythän ei ole sitten nuotteja, eli ajetaan pimeeseen niin sanotusti, eli siis nähdään se mitä nähdään. Niin, eli sehän nyt tarkoittaa sitä, että vauhti tulee tippumaan aika paljon ja menee vähän pumppailuksi tai varmaan aika paljonkin pumppailuksi. Niin. Mut katsotaan, mennään mitä osata ja vaikka ei osatakaan. Mennään silti. Mennään sen mukaan sitten. Niin, kyllä. Ei, näitä pitää lystiä. Joo. Mites rengaspolitiikka? Meillä on millä ajettiin Suomussalmella viimeksi. Elikkä sisään ajettua pyörää on niin käynyt. Hyväks havaittua. Joo, kyllä. Niillä mennään nyt ainakin tääkin saattaa. Joo. Ei siinä mitään. Mitäs odotuksia? Lähtönumero on 70, niin siellä jo ehkä jonkinlaista pientä uraa saattaa olla jossain ja penkat on ehkä puhkottu ja... Joo, se urahan tuolle USM:n pyörälle. Jos se on puhasta, niin sehän pitää vallan mahdottomasti siinä, että mä vaan pysyn siinä. Niin, se on vaan koetettava pysyä siinä urassa. Niin, sen puoleen. Ja tietysti jos hiekkaan sieltä varmaan nousee vaikka paikoin, niin siinähän on hyvä pito. Siinä pitäisi sitten uskaltaa vaan mennä. Kyllä. Sen puoleen. Ja tosiaan happipaikossa varmasti penkat on jo lähtenyt. Että se on vaan napsu pienempää pykälää ja kaasupohjia kahtoa, että vieläkö se taipuu. Niin, tai menee ainakin syvemmälle jossain sitten muuta. Niin. Ja mä luulen, että vähän yleisö saa olla paikan päällä, niin niissä happipaikoissa varmasti yleisö on paikan päällä. Apuja varmaan aika lähellä on. On. Pitääköhän liinat ja hanskat valmiina, kun tullaan. Niin. Yritetään mennä mitä päästään. Moni on ristinyt mörkömoottoriksi tämän meidän Evo 3, niin miten se nyt pelaa sitten tuolla piikkipyörien kanssa, se on vielä arvotus. Ja miten meillä lämmöt nyt sattuu, tarviiko laittaa pahvia keulaan tai... Niin, talvella ei ole ajettu tällä moottorilla kertaakaan. Niin, ja nyt on vielä sekin, kun sitä ei ole kylmäkäynnistetty edes kylmästä, että miten se lähtee käyntiin, niin se on vielä kans kysymysmerkki. Niin, kyllä. Joo. Mutta katsotaan nyt tässä. Tässä on vielä elämä jännittäviä aikoja. Kyllä. Näin on. Tilanteet muuttuu ja elää. Mutta kelihän taitaa
oikein mainio ja tota, varmaan tulee ihan päivälläkin hyvä keli, mä luulisin kyllä. Että. Joo, sekä ajamiseen että penkalla oli jo, niin on kyllä varmasti mukava olla, kun ei ole liian kylmä. Niin, kyllä. Ja näin, mutta eikö se auringonpaistakin pikkasen luvannut tuossa päivällä, niin siellä on oikein mukava vetää rallimakkaraa ja virvokkeita. Kyllä. Joo, mitäänkin. Niin, tuota, niin muumilimpparia. Varmasti tulee kyllä hieno päivä kaikille. Että. Kyllä. Joo. Lähtökohdat on kyllä hienot. Tota, varmaankin niin katsotaan, miten tuleeko live-lähetystä tai muuta. Mahdollisuuksien mukaan niin olisi tarkoitus, että jos jostain pystyttäisiin laittamaan vähän live-lähetystä tulemaan teille sitten, niin se olisi aika jees. Olisi varmaan ihan hauska siitä auton käynnistyksestä ottaa. Niin, jos me saataisiin, me vähän lämmitellään sitä vähän ensin tossa. Niin, lämmitellään sitä, mutta semmoinen, tuota, että miten, minkälainen on Evon kolmosen ensitarttous pakkasesta. No, vaikka sitä nyt on vähän esiin lämmitetty, mutta sekä ei aina olisi niin kuin silleen ihan. Ei se oo joo, kun sitä ei ole säädetty pakkasesta, ei ole käynnistetty kertaakaan. Niin, että tuota, joutuuko Pete ottaa läppärin vielä esiin? Joo, no nyt kun sanoit on läppäri, niin voin sanoa, että unohdin ottaa läppärin mukaan. No niin, Pete ei ota läppäriä sitten. Joo, aina unohtuu jotakin. Ja nyt täytyy sanoa muuten, että läppäri ei muuten ole mukana. Että. Tuo olisi ollut paljon kovempaa sille seuraavalla videolla. Otapa se läppäri. Joo, tota... Joo. No, niin kuin mä oon sanonut, aina jotain unohtuu. Ei kato vaikuta synkkyyteen tämmöistä pikkuasioista. Joo, ei mitään. Meillä ransetti saa... Annetaan ryppyä suoraan tuota kaasua, tuosta jerrykännystä. Niin, ja on meillä ransetti, millä kiskotaan sitten ympäri Juankoskeen sitä, jos se tuota, ei lähde tartinnan kääntää. Kyllä. Kyllä me on jollakin tapaa se saada. Joo. Mutta tota, en mä tiedä. Ei tässä oikein sen kummempia kuulumisia nyt aamuun. Meillä on vielä vähän matkaa tässä ja päivä rupeaa pikkuhiljaa kirkastuu, niin tuota, palataan jossain vaiheessa linjoille. Ja semmoinen levollinen mieli, sanotaan, että ehkä vähän liian levollinen, mitä se sitten tuo tullessaan. Että niin, kyllä. Ei ole semmoista hirmusta härväämistä, niin kuin jossain kisan lähdössä on ollut. Että kyllä, niin. Näin poispäin, niin tuota, tuntuu, että jotain on unohdettu enemmänkin. Niin. No ei se mitään, kun hyvä mieli on mukana, niin se on tärkeä. Niin. Tästä tulee ihan hyvä, vaikka ei tästä tulisi. Niin, kyllä. Mutta tuota, joo, kiitoksia tästä seuraamisesta ja pitäkäähän peukut ylhäällä ja penkaltahan saa sitten tuota morjestella niin kuin normaalisti. Joo, niin tuota, niin. Joo, kyllä on puhelin ulottuvilla, niin ottakaa videopätkää, jos tullaan silleen. Joo. Tuota, niitä on kiva katsella sitä. On, niin tota, ne on aina mukavia sitten, jos sattuukin tulee semmonen sopiva liiperoinen. Niin, kyllä. Joo. Mutta kiitoksia ja palataan.